Zipit-päiväpeitto on helppo pedata. Se näyttää hyvältä ja kannustaa lasta omatoimisuuteen. Se pysyy paikallaan ja kestää vaikka kuperkeikkaharjoituksen. Patja ja petivaatteet pedataan peiton sisään napakaksi paketiksi. Peiton idea on laadukkaissa vetoketjuissa, joiden avulla kansi suljetaan. Peiton korkeus määritellään patjan ja petauspatjan mukaan. Patja- ja petauspatjan paksuuteen lisätään 2-3 cm petivaatevara. Näin saadaan napakka paketti, joka menee hyvin kiinni ja pysyy kasassa, vaikka patjaa siirtäisi paikasta toiseen päivällä. Koska vetoketjut aukeavat kokonaan, kannan saa tarvittaessa irti pesua tai tuuletusta varten, tai sen voi myös vaihtaa uuteen väriin halutessaan näin. Liity tyytyväisten Zipit-käyttäjien joukkoon. Lisätietoja osoitteesta www.dedit.fi sekä asiakaspalvelustamme.